Hyvää päivää. Pientä infoa ja tämmöstä kauppakassivideota tarjolla nytten, niin infoa kerrotaan sitten kauppakassiesittelyn jälkeen vähän tosta, mitä on tulossa ja tälleen. Mut ei mitään hei, lähdetään katsomaan introa. Mä olen Relaxed JP. Tervetuloa kanavalle. No niin, eli tästä sitten leipäaitta. Valmistettu Suomessa. Ruispalat 660 grammaa, eli 12 tollasta. Semmonen ostettiin ja sitten vähän tuli ostettua 2 kiloa omenaa. Tämä maksoi joku 360 jotain. Hinnat on pompannut tässä puolen vuoden sisällä about 60-70 senttiä ylöspäin. Ja sitten ostettiin 3 pakettia 23% sikanautaa reilu jauhelia Suomessa valmistettu. On ollut kyllä hyvä. Mä en ole niin tarkka noista rasvaprosenteista ja possun syömisistä ja noista noin. Niin. Sitten vähän tätä kanapuolta. Kanan filesuikale. Tollanen paketti. On mulla toi valo tossa, katsotaan millaista tulee, niin mulla on tossa kameran jalassa valo kiinni, niin katsotaan, että saanko mä sillä vähän paremman laatusta kuvaa, vähän valosampaa. Pitäisi varmaan olla tuolta jostain sivummalta tuo valo. Voitaisiin itse asiassa vaikka ehkä vähän kokeilla. No niin, täällä taas. Nyt valotus tulee nyt tuolta vähän sivummalta, niin nyt näyttää aika hyvältä. Aika hyvältä näyttää tämä valotus nyt tänne. Katsotaan vielä, kun editoidaan. Kauppa kuitti. Sitten tuli pari suomalaista kurkkua. Pääyhteistyökumppani Lidli ja Suomen Jellona. Pari kappaletta. Sitten Milponan pari kappaletta tuommoista mansikka, banaani, jogurtti, laktoositon. Tää on aika hyvä. Hyvä jogurtti. Sitten banaania. Tämmönen 6 kappaletta banaania. Paprika mix. Ja Dulanon ohut proiskuleike. 200 grammaa paketti, yhteensä 400 grammaa. Aika jees. Hyvän maku. Sitten tuli ostettu pussi sipulia. 1 kilogrammaa. Ja sitten tänään on Lukon peliä, eli liigakierroksen toinen peli Lukolle. Tänään on sitten kotona TPS, niin siihen sitten valittiin tämmönen perleppaherin
puolen litra olut 4,5%. Todella hyvä olut. Todella hyvä olut. Sitten katsotaan vähän tota kauppakuittia. Pernepaheri 4,5% 6-päkki 12,24 plus pantit 0,90. Sitten tietenkin tässä on sitten yksi Carlensinkin Londrinkki 0,33 tölkki. Euro 97 oli hyvä. Plus 0,15 pantti. Milpona jukurtti 2 kertaa 2,70 ja henkselikassi 2 kertaa 0,58. Tulano ohut roiskuleike 2 kertaa 2,98. Sipuli 1 kilo. Euro 3,9. Banaani euro 25, ei paha. Paprika miksi 500 grammaa, euro 6,9. Reilu possunauta jauheliha 5,37. Elikkä siinä oli 3 kappaletta 900 grammaa yhteensä, niin aika hyvä hinta. Kurkku Suomi. Euro 97, 2 kappaletta, todella hyvä hinta. Kananmestarin kanan file suikale 6,89 €. Ja Terttu kirsikka tomaatti 500 grammaa 2,59 €. Ei huono sekään, siinä on aikas paljon 500 grammaa. Leipäaitta, ruispalat 12 kipaletta, niin euro 2,9, sekin todella hyvä hinta ja hyvä leipä. Omena vihreä, hedelmä makea, 2 kiloa 3,69, yhteensä 47,65. Litli on kyllä aika halpa sinänsä siihen verrattuna, mitä on esimerkiksi, jos mä käyn vaikka Prismassa ostoksilla, ja kyllä mä omat tuotteeni saan sitten Lidlistä vähän halvempaa hintaa. Ja suosin kyllä itse Lidliä. Mun mielestä hyvät tuotteet kanssa. Tietenkin joitain tuotteita tulee haettua sit Prismasta, mitä sit tarviikaan hakea, joitain on vähän halvempaa ehkä, tai sitten on vähän parempaa tai tuommoista, mutta pääosin käyn itse Lidlissä. Ja silleen se näistä, pistetään ruokaostokset jääkaappiin ja jutellaan lisää. Joo, nyt ensimmäistä kertaa mun kanavan historiassa mä sain nyt kanavalle yhteistyötarjouksen ja mä hyväksyin sen nytten, niin ensi video sitten, tai sitä seuraavaa video, niin tulee sitten yhteistyöllä tehty video. Video tossa noin, niin niitä tulee sitten ainakin näillä näkyvin pari kappaletta. Ja tota rataa, niin todella mukavaa sille, että saa tuolta tonsia tarjouksia. Niin. En sano tässä vaiheessa nyt vielä, kenen kanssa teen yhteistyötä, mutta tulee sitten ilmi viikko pari menee tuossa, että video tulee tänne YouTuben puolelle. Silleen todella jännittävää odotella tätä yhteistyötä ja kaiken puolin, että kiva, että joitakin kiinnostaa se, että mä esittelen täällä tuotteita tai teen näitä videoita tänne näin, ja
noistakin kauppakassituotteista voisi jonkun videon tuossa vääntää tonne tänne YouTuben puolelle. Mutta ei mitään, hei. Todella hyvät viikonlopun jatkot teille katsojille ja tilaajille. Ja ei mitään, mutta näihin kuvia tunnelmiin. Se on morjens.